Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Aika mielenkiintoista näiden meidän lehtien valtamedian jutut. Niissä ei tosiaan vieläkään ole sitä, että olisi, jos on kaksi eri näkemystä, niin toisen näkemyspuolen näkemystä ei tarjota, jos se ei ole tämmöinen suosikki. Tämä oli aika irvokasta, että nyt puhuttiin tästä tukipaketista, jonka Joe Biden on sitten kytkenyt siihen omat kytkentänsä saadakseen. Siis se koko idea on se, että hän pyrkii saamaan republikaanit niin kuin huonoon valoon ja pakottaa republikaanit tekemään niin, että ne eivät saa sitten mitään sellaisia läpi, mitä he haluavat, koska siis se vanhastaan tämä budjettihomma on ollut semmoinen, että siinä nämä oppositio pyrkii saamaan omia asioitaan läpi. Nyt tässä on niin kuin juonittu sillä lailla, että joka tietysti Yhdysvaltain ulkopuolelle meneekin, että ikään kuin ne on pahoja poikia nämä republikaanit. Ja kun tämäkin artikkeli nyt sitten on ollut Ilta-Sanomassa Ilta-lehdessä, niin mielenkiintoista on ollut se, että tosiaan republikaanien kommentteja ei ole yhtä. Siellä on demokraattien kommenttia ja Joe Bidenin kommenttia. Ja jopa Seppo Varjuskin sen verran nyt tajusi, että Joe Bidenhan se tässä on töpännyt koko homman. Minkä ihmeen takia hän ei voi antaa periksi, kun tämä maahanmuutto, siis ei missään näissä artikkeleissa Ylelle eikä muualla puhuta laittomasta maahanmuutosta ollenkaan, vaan puhutaan siirtolaisuudesta. Nyt on siis kysymys laittomasta maahanmuutosta, että ihmiset tulee sieltä aitojen yli tai aitojen alle tai muun, ja nämä mafiosot, niin ne rahoittaa sitä, ne antaa välineet, ja ihmisiä on jo tänäkin vuonna vissi onko 600 ihmistä hukkunut, kun ne on ylittänyt jotain jokea näitä laittomia maahanmuuttajia, lapsia, äitejä, raskaana olevia äitejä. Niin joka tapauksessa, niin ideahan on se, että republikaanit ei halua odottaa vuotta, vaikka armeijassakin oli tämä silloin, kun oli vielä 9 kuukauden palvelus ja toisella 12 kuukautta, mutta joka tapauksessa niin silloin oli tämä, että ei vuottakaan kestä homma tämä. Niin nyt siis se väkivallan, huumeiden, terrorismien, kaikkia se kauheus, mitä sinne Yhdysvaltoon on tullut. Ja vielä sitten nämä epädemokraattisen puolueen eri paikalliset johtajat, niin on vielä työntänyt näitä sinne republikaanialueelle oikein kiusalla näitä laittomia maahanmuuttajia, järjestänyt kuljetuksia ja näin poispäin. Niin sehän oli tämä DeSantis, missä järjesti sitten laittomien maahanmuuttajien vastakuljetuksen sinne New Yorkiin, ja siellä syntyi aikamoinen hässäkkä, kun ne ei ollut siihen sitten varautunut, kun niillä on taas kyky, kuinka paljon sinne laittomia siirtolaisia pystytään maahanmuuttajia ottamaan, niin sekin on rajattua. Mutta joka tapauksessa, eli tämä on ihan normaalia, eihän sitä vielä ole ne rahat loppumassa, sitä Ukraina-hommasta eikä muusta, mutta nyt on kysymys valtavan isosta Amerikan sisäisestä asiasta. Siis kaikkien amerikkalaisten edusta, josta Joe Biden ei näytä yhtään piittaavan. No totuus on se, että hän todennäköisesti on pakko antaa periksi, ja republikaanitkin joutuvat antamaan periksi, koska tuo tilanne on sellainen, että ei ne nyt helposti sitä liittohallinnon maksujuttua päästä menemään, mutta miksei sitäkin voisi, ei se nyt, jos se päästetään, niin ei se nyt koko valtio siihen tuhoudu. Mutta siis se tuhoutuu siihen, että jos sitä laitonta maahanmuuttoa ei lopultakin saada kuriin. Ja tämä on niin kuin aivan älytöntä tämä homma, että kun esimerkiksi Donald Trumpista hänen omia lausuntojaan ei anneta eikä mitään sellaista, ja Donald Trumpista tehdään joku ihme äärioikeistolainen. Hän on eläissään ollut mikään äärioikeistolainen, ei sitten vähemmässäkään määrin. Hän on ollut jopa demokraattien siellä liberaalissa porukassa joskus.
ja joskus sitoutumaton, mutta se, että hän nyt pitää ajatella, että mikä on sitten oikeistolaisuutta tai konservatiivisuutta silloin, kun kulttuurivallankumous on mennyt aivan älyttömyyksiin, niin mikä tahansa sen vastustamista CNN:ssä ja meidänkin mediassa katsotaan, että se on heti äärioikeistolaisuutta. Republikaaneissa on varmasti, niin kuin täällä epädemokraattisessa puolueessa, erilaisia kantoja. Mutta ei mikään viittaa, että esimerkiksi Donald Trump edustaisi jotakin ihan ääriajattelua. Vaikka ajatellaan sitä aborttikysymystä, niin hän esitti selvästi, että hän haluaa semmoisen välittävän kannan olla siinä. Eli järjen äänen. Hän on siis koko ajan sanonut, että kaikki asiat pitää ratkaista neuvottelemalla ja ne pitää perustua, että ne on järkeviä ratkaisuja. Tätä ei Suomeen ole ollenkaan kerrottu. Niin hän sanoo NATO-kysymyksestä kaikesta. Mikä tahansa kysymys, niin se pitää järkevästi ratkaista niin, että siitä ratkaisusta hyötyvät kaikki ne osapuolet, jotka siinä sopimusta tekevät. Kaikkien pitää jostakin tinkiä, mutta lopulta sitten kaikki hyötyvät. Että sopimus on parempi, niinhän sitä sanotaan, että parempi on laiha sopu kuin lihava riita. Ja nyt tämä on se vakava kysymys, että meidän media ei esitä missään tilanteessa aidosti, rehellisesti silloin, kun on joku, mitä media, siellä siis CNN:ssä ja Amerikassa olevat tahot, mitä ne niin kuin on suosikkeja, niistä suosikeista ei sanota negatiivisia asioita ja taas inhokkeista ei mitään positiivista. Eikä anneta niiden inhokkeen käyttää edes sananvapautta. Eikö se ole aika älytöntä? Voiko tämä olla oikein? Voiko tämä olla rehellistä mediajuttua? Siis me eletään niin kuin tämmöisessä, niin kuin Venäjällä oli tämä Pravda-totuus, niin meidän valtamedialle tämä epädemokraattisen puolueen ja sitä lähellä olevat ja The Guardian sieltä oikein äärivasemmistolainen brittilehti, roskalehti, niin ne on meidän mielipidejuttuja ja sitten meillä on näitä asiantuntijoita, jotka sitten ovat samalla lailla värittyneet. Ei tässä totuutta meille välttämättä tarvita ollenkaan. Ja totuutta meidän pitäisi etsiä salatuimpaan asti, eikö totta? Koska niin lähelle meidän pitää päästä totuutta kuin voi olla, koska silloin me elämme myöskin todellisessa maailmassa ja osaamme tehdä todellisia ratkaisuja. Kiitos teille ja tilatkaa kanava. Kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos. Hei hei.